Melkoinen kuhina käy tammikuun puolivälissä Sea Lifein uuden näyttelyosaston rakennustyömaalla Helsingissä. Aikaisemmin tässä tilassa rengasmaisessa akvaariossa unut silakkaparvi sekä myös osa kotimaisten kalojen osastoa saa väistyä täysin uuden kokonaisuuden tieltä. No, tämä on sillä ainutlaatuinen tilaisuus, että me on saatu tämmöinen iso tyhjä tila, johon me voidaan rakentaa jotain uutta. Niin me on nyt sitten koko tämän meidän 14 vuoden historian hyvät kokemukset koottu tänne ja valittu nämä eläimet ja lajit sillä lailla, että me pärjätään niiden kanssa ja ne on myös yleisön mielestä tosi mielenkiintoisia. Mikä tekijä yhdistää uuden näyttelyosaston eläimiä? No, meillä on teemana tällaiset evolutiivisesti erikoiset eläimet, jotka on säilynyt elämän historiassa jossain omassa ekologerossaan muuttumattomana vuosimiljoonia tai satoja miljoonia vuosia. Tai sitten vaan sellaiset eliöt, jotka on jollain tavalla hyvin erikoisia ja ainutlaatuisia ulkomuodoltaan tai käytöstavoiltaan. Uuden näyttelyosaston suurimmassa akvaariossa jatkossa asuva Välimeren sampi on käytännössä elävä fossiili jopa yli 100 miljoonan vuoden takaa. Laji on nykyään lähes kokonaan kadonnut luonnosta. Ensimmäisenä tulokkaana meille saapui Välimeren sampi, joka tuli Imatralta kalanviljelylaitoksesta. Miten nuo Välimeren sammet täällä akvaarioissa sitten totutetaan tähän uuteen helsinkiläiseen ympäristöön? No, tällä hetkellä sammet asuvat meidän karanteenissa ja tullessaan ne olivat noin 4-asteisessa vedessä, eli varsin kylmässä. Eli nyt me vähitellen päivä kerrallaan pikkasen nostetaan sitä lämpötilaa, että me saadaan se sitten siihen noin 18, mikä tulee olemaan siinä niiden altaassa. Ja sitten sen lisäksi vielä ne saavat tuttua turvallista samaa pellettiruokaa, mitä siellä viljelylaitoksessakin söivät. Välimeren sampi elää luonnonoloissa vedenpohjassa ja akvaariossakin hoitaa pohjanpuhdistajan virkaa syömällä sinne laskeutuvat ruoantähteet. Samassa akvaariossa nähtävä pohjoisamerikkalainen lapasampi taas ui luonnossa ylemmissä vesikerroksissa. Lapasammilla on tuossa hyvin eriskummallisen muotoisessa kuonossaan sähköä aistivia elimiä, joita se pystyy käyttämään saaliseläinten havaitsemiseen. Eli kaikki elävät eläimet tuottaa tietynlaisia sähkökenttiä ja tämä kala sitten niitä havaitsee näiden elimien avulla. Minkälaisista eläimistä tuon lapasammen ravinto koostuu? Lapasampi on hyvin pientä eläinplanktonia. Eli vaikka ajattelee, että itse kala on jopa 2-2,5 metrin mittainen, niin ne on hyvin pientä se ravinto, mitä se kalastelee sitten. Voi sanoa, että haaveilee sieltä vedestä. Sea Lifein uudet akvaariot on upotettu maisemaan, jollaiseen olisi ehkä voinut törmätä nykyisessä Pohjois-Amerikassa satoja miljoonia vuosia sitten. Talon oman väen lisäksi kulissien rakentamisessa tarvittiin kansainvälistä osaamista ja kädentaitoa. No, meillä kävi täällä tämmöinen akvaarioteemottajaryhmä Englannista käsin. He ovat kovin kokeneita rakentamaan tämmöisiä keinotekoisia kallioita. Nämä on käytännössä betonia kaikki. Metalliverkon päälle käsin levitetty betonia, sitten veistetty nämä muodot siihen pintaan ja maalattu lopuksi. Hyvin, hyvin aidon näköistä, mutta onttoa sisältä. Ilmeisesti melko monta betonisäkkiä tänne on raahattu näitä kulisseja varten. Joo, äkkiseltä ei arvaakaan, kuinka paljon betonia tämmöiseen tilaan menee, että 10 000 kiloa on aika lähellä. Mikä tämän muinaismaiseman synnyttämisessä oli kenties kaikkein vaikein yksityiskohta toteuttaa? No, tämmöisen tilan suunnittelussa ja rakentamisessa on paljon haasteita. Täytyy sovittaa nämä akvaariot tänne yleisön sekaan ja tehdä tästä maisemasta myös mielenkiintoinen. Siellä pitää olla huoltotilat ja tekniikan pitää mahtua sinne. Eläimillä pitää olla tarpeeksi tilaa. Mutta kyllä varmaan niin kuin yksityiskohdista haastavimpia on tällaiset kulkukäytävien yli kaareutuvat puut ja kalliot, jotka työntyy tuolta ylhäältä pitkälle ulospäin. Että ne on aika haastavia rakentaa ja toteuttaa. Uuden näyttelyn kalaerikoisuuksiin kuuluu esimerkiksi pieni nelisilmäkala, jolle on kehittynyt hyvin erikoinen ratkaisu havaita niin saalistuskohteita kuin välttää vaaroja. Päällepäinhän se näyttää, että nelisilmäkalalla olisi 4 kappaletta silmiä, mutta itse asiassa kyllä niillä on ihan 2
isohkoa silmää, mutta se silmä on rakentunut sille hieman erityisesti, että kala pystyy näkemään yhtä hyvin sekä vedenpinnan yläpuolelle että alapuolelle. Esimerkiksi pupilli on jakautunut kahtia. Ja myöskin sitten silmän linssi on mukautunut siihen, että se näkee yhtä lailla ylä- ja alapuolelle. Sea Lifein muinaismetsän maisema on jo valmis ja akvaarioiden uusien asukkaiden muutto on vilkkaimmillaan käynnissä. Sea Lifein intendentti on syystäkin tyytyväinen. Meillä on takana tietysti koko tiimillä pitkä rutistus ja tuntuu hyvältä siinä mielessä, että näyttely on just sellainen kuin me haluttiin. Ja tärkeintä on tietysti se, että yleisö pääsee kokemaan ja näkemään ihan lähietäisyydeltä, miten ainutlaatuisia, erikoisia muotoja ja ratkaisuja elämän kehityshistoriassa on kehittynyt erilaisille vesieläimille.